Tervet teille, hyvät katsojat. On tuosta tullut, kun jälkimmäinen neljäspäivä, da minä, Olga Ognjeva, kutsun teidu katsomaan lähtin minä läkköylää programmua Karjalan paikanimilöihin ja karjalaisiin sugunimilöihin. Tänä syksyn lähtin minä läkköylää programmu täyttää 15 vuotta. Meidän, da on nuoko teidänkin hyväksi mieleksi, ei tyhjene meidän teemu kasseli. Karjalan nimistöhä on rovnogu pohja toi lipas. Sellitettäviä paikan nimiä, da risti kansan nimiä da sugu nimiä, se on yli näijö, täydyy monih programma, kuvaa kehtannetto katsoa da maltannetto kysyä. Tänäpäi otamme paginaksi videlien kylän nimen. Kuda rodu, kuda sugu rubriekas, vastuamme kai pekšoivan kysymykseen. Da lopuksi ilmoitamme oraskuun tiian juuret, tiian jäljet, katsojien kilvan tulokset. Да аннамо увет кюзюмюксет. Энзимезиксе кевехтемюксе видели. Тэмэхэ он вагними карелази кюли. Кюленними он вагними карелан пайканними лёй. Меня Юлен Сувальчи на моа кюлюя. Нигой мне сэжэмо. Сит кофтас, кус юкси йоги. Nousema. Minä olen tosi jokin videli. Aamun aikoin Karjalantasit Vepsan rahvas elettihtiä nämä kohtat olla hyvin aamuiset. Rahvas elettih nämmil rannol, kalastettih, käydih metsoi, ruottih omal maal. Lodogan da Jenis järven välil, anuksen kannaksel, kuzunäjy järviä, lambi da jogia, rahvas on eletty innun mannun aiguises aijois. Ensimmäiset eläinty kohtat jevittihes jogida järvi rannoille, nielön luvus videlengi ympäristö jo kivikavven aigua. Arheologian kielitiijon, rahvahan runohuon etnografian tiedoluin da vahnuin kirjutekseen pohjal voibi sanoa, ku rahvasti on eletty jo 7-8000 vuottu takaperin. Videl oli aivan ylen suuri kylä. Videlen volostih mentih 14 hieruun. Se oli suurimäki, Videl, se Kappa, Seppä, Sorbola, toiset hieruset. A omas ihminen Videles on tosi hierut. Esimäi tämä pitky uulitsu, tämä oli suuri Reboinranta. Vastalpäisi oli pieni Reboinrandu. Tämä kohta on Djatskova gora. Tässä oli kirikkö, tässä goruskal. I rinnalla oli papin kodi ja diakan kodi. А папин кож оли школа. Вот. Ситон елех мене отене княшина, сит тюккула, вастал пеон пирдойла, и вион тришула мене с чимоя вагора, чимой мяги. Лежексе пик койлу мягевех алаги юляги семенниями гавлисто, виделес да санюмберистес, он пайка ними эри лоду. Enimet niisoulah Karjalastu alkuperie. Tie on ylinä juristit tyysien nimis roinuttu kylien nimiä. Kappu on roinnut pravoslaunus miehen nimes kapiton. Trishulan pohjannu on nimi Trishu, Trifon. Dekkul on loettu Dekku, Jefim nimes. On vanhoja karjalaisia, ei-kristillisiä nimityksiä, kuten esimerkiksi tämä Pikkoilu, joka ilmeisesti on kasvutaan pienen ihmisen liikanimi. Nämä ovat hyvin tietenkin mielenkiintoisia nämä. Sorbolasta en muuten osaa sanoa, olen yrittänyt etsiä, mutta Tykkylästä on aikoinaan Olga Karalova kirjoittanut ja hän liitti tämän tällaisen verbiin, kuten tykkiä. Mikä se sitten on siinä tykkinyt tai tykinnyt, niin en osaa sanoa. Tämäkin on vähän tällainen hankalampi nimi vanhoista. Viteleen nimistä, jotka ovat jo ehkä kylinä, nimet säilyneet vielä, mutta kylät jo hävinneet, niin sellainen kuten Hukkala esimerkiksi on ollut, missä on karjalainen tällainen hukkasana perustana. Tai sitten tällainen hyvin mukava Lappila ja Lapin hieru, ja sen asukkaat olivat sukunimeltään Lopskia, niin ilmeisesti ne ei tietenkään ole ihan aitoja lappalaisia, mutta sieltä pohjoisemmasta
siirtyneitä karjalaisia mahdollisesti jostain Porajärven tienoilta, joista käytettiin nimitystä lappalaiset ja seudusta siis Lappi. Vahvimmat paikat konjesna ollaan moiset, kun tämät ympäri niitä jo randoja myöten ollaan. Se suuri reboin rando, da pieni reboin rando. Toinah se reboitu saada ih, toinah mitahto toinen dielo oli. Opaston nozil nimi niekoil on toinen sellitys. Ilmeisesti jostakin Repo-nimisestä alkuasukkaasta, joka on pannut kylän alulle, minkä näistä sitten suuren tai pienen, niin sitä kannattaa miettiä. Mutta niin kuin tyypiltään nimeämistavaltaan, niin tämä tuntuu tällaiselta nimeltä, jonka pohjana on myöskin vanha henkilön nimi. Gavroi, либо Gavril miehen nimes, on roinnu Gavliston kylän nimi. Kollektiivinen suffiksu isto liittyy Gavril nime, gasit sanaspäi pakuiere keskioza, da jäi vai Gavlisto. Kyle kuzeli Gavroin sugu. Mägeve tuosta on kyle, kuz rahvas eli tähmäil. Irehis paikan nimi löys, kuvastuu venian muon ennen vahnallinen historii. Moisi paikan nimi löy on Knäschne. Tämä onkin todellakin tämä toinen hyvin mielenkiintoinen. Näitä knäschinöitä löytyy enemmän Luoteis-Venäjältä, ja nämähän liittyvät tähän novgorodilaiseen kauteen. Eli tämä on Ruhtinalle kuulunut kylä. Näin ollen tämä nimi todistaa kylän vanhuutta, sitä, että se oli olemassa jo novgorodilaisella kaudella. Ensimmäiset maininnat ovat muistaakseni kirjallisissa lähteissä 1500-luvulta, mutta tämä nimi kertoo siitä, että jo ennen sitä 1400-luvulla ainakin niin kylä oli olemassa. Videlle nimiä puoksuu mainita vuoden 1582-83 Enisjärven viiendeksen verokirjas. Siihen on kirjoitettu moni Videllen ympäristön kylästy. Hos книгу онге кирютетту венякса, га карела зет ниме туннустат хеди. Деревня Лисий берег, Видлицах, а в ней крестьян, Коленко Марков, да 6 мест дворовых. Крестьян побили и хоромы пожгли немецкие люди в 90-м году. Деревня Тюккаева на речке Нановзе, а в ней крестьян, Прошка Пантелеев, да 3 места дворовых. Хоромы пожгли и крестьян побили немецкие люди. Рахвасту кюлись тапетти, да кодилой полтетти рочит. Ливонскоин война найга. Лисий берег, он рыбой ранду. Тюккоева, тюккюль. Новзе йоги, се он новзему йоги. Нимитессе он элос. Hyviä karjalaisia merkkejä on esimerkiksi Nousemu joen nimi, joka perustuu ihan selvästi siis tällaisen karjalaisen sanaan, aunukselaisen sanaan, jolloin vielä aika suppea käyttökin, ja se tarkoittaa tällaista vesilähdettä. Sitä ei ainakaan, ei vepsäläiset tunne sitä, ja onnuksen muoteistakin vain harvata. Videlle ympäri on yli näy pienempien paikoin karjalaistu nimiä. Monedelle tämä rahvahan keskes tännesää. No tämä on ympäri on näitä jo kivioja. Sitten on vesikkö suuri, näitä suo. Neči suures mägis on raudu mäki ja raudu oja. Se on raudua, neči da konsu tahto löyvytti. I daže oli tie ustu videles oli zavodu, raudu zavodu oli ennen vanhas. A muiten konečno tie oli enimäte parzi splavljati tässä jogien myöten. Menetettiin ja sitten kalastettiin. Sieltä on ustias oli kolhozat, oli daže zavodu, kuda kalua laji konservala. Yle näin rahvas rattih lesopuntal, splaval, biržal. Sieltä oli ну, kuin sanotaan nykyään suuri производство. Tämä oli, siellä loitomba oli kombinoittu.
ten parzijas vietih kombinatas sasit, laitih laudua, laitih daže mebelį. Kerran enimet nimet telčių polollah karjalaiset, ongosit videlgi karjalaisien annettu nimi. Nikene ei tie, kuspä tuli nimi videl. Minä etsin äijis knygois, no niin kent ei voi točno sanoa. Venelaiset sanotaan, što nenčitä tie oli rovnu, kun se Petran pervoin aigoil moine značit soaru, što Vidlica se on vid lica. No se ei ole muka. Videl Karjala, tožis, nečidėjo, kohtis on suffix el, se on čisto Karjalan suffixo. Tämän suffixan kerron ylinäjų sanoa ensiksi itse Karjala. Karjala se on venelaiseksi Korjala. Tämä on todellakin hyvin salaperäinen nimi. Ja se ilmeisesti kuuluu samaan ryhmään näiden muidenkin Laatokan Tienon jokien nimiin, jotka ovat yhtä salaperäisiä kaikki. Ja ilmeisesti ainakin eräät niistä niin ovat tällaista muinaista, sanokamme saamelaista alkuperää tai peräisin jostakin sellaisesta kielimuodosta, joka oli lähellä saamen kieltä. Sellainen kuin Änä Jogi, joka on ilmeisesti saamelaisittain siis iso ja suuri joki, samoin kuin Äänisjärvi. Tuos, Tuoksen Jogi niin on aika hämärä nimi. Ja samoin tämä Videl tai Videlen Jogi niin myöskin. Tässä kannattaa mainita, kun Videlen Joven nimi on yhtä suku Vieljärven nimenkel. Kuda nimis on alkuperäisempi da vahnempi? Järven vai Joven nimi? Videlen jogi on suvi Karjalan suurimi jogiloi. Se virduo Vieljärven järvespäi da laskou Luodoga. Piduhuttu joves on 67 kilometriä. Enne vahnas konzu euluhvien muotieloi, rahvas kulgiettiä jogiloi da järvilöi pitkin. Sen da suuret jovet oldi hylen tärgiet meidän esiijille, da suodih nimet ylinamui. Järvet suodih nimet jogiloin muga. Vikse Vieljärven järvi on suonnu nimen Videlen joven muga. Karjalakse Vieljärvi, venjakse Viedlazera, järven de kylän nimi on hyvin tuttu Karjalas. Tämä Vieljärvihän, niin kuin tämä venäläinen asu, niin on säilyttänyt paremmin tämän alkuperäisen nimen asun. Siinä on se D, joka on hävinnyt karjalaisesta nimestä. Ja voisin olettaa, että se on päässyt venäläiseen käyttöön, sanokaamme venäläiseen viralliseen käyttöön, joskus vielä vepsäläisenä aikana, koska Vepsässä ei ole tätä astevaihtelua ja tämä D oli todellakin paikalla. Tämä vahnun nimi löytyy vuoden 1582-83 Jänisjärven viiendeksen verokirjas. Деревня на озере Навидле, Юргенец, Максимкова, а в ней крестьян, Микитка Карпов, Гришка Алексеев, хоромы ставят после войны. До 6 мест дворовых хоромы пожгли, и крестьян побили немецкие люди. Деревня Навидла Шозере, Фомкина, Тараска Еремеева, а в ней крестьян, Логинка Турасов, до 2 места дворовых хоромы пожгли, и крестьян побили немецкие люди. Вельярвин каймо лёдю муялге. Омат Видлазерот, Оллах Колан немимол, Архангельскан чупул, да енис ярвин певен на узураннал, пудоган умберистес. Войби Олла, кайны долла ühtü сугу, ганимине кат эй велёдю ваставусту тех кюзимюксе, эй говоя сану, миссион Видлазера. Mutta mikä olisi tämän Videlen alkuperää? Niin tämä on aika hankalaa. Mulla on vain joitakin niin kuin ajatuksia tästä nimestä. Nimittäin se, että siinä on tällainen loppuaines L, joka saattaisi olla saamelainen tällainen johdin, muoto-opillinen tunnus, jonka avulla muodostettiin verbi vartaluista. Saamelaisittain sanotaan adjektiiveja, me sanoisimme, että ne on tällaisia partisiippeja. Sanokaamme samaan ryhmään, kun kuuluu esimerkiksi suontele joki, jossa tämä L on samanlainen tällainen tunnus.
ja se on saamelaisittain leikkaava, siis sellainen joki, joka leikkaa, läpileikkaa järven, jonka kautta se virtaa. Tai Suomesta tunnettu Simpele niminen kosken nimi, niin siinä on myöskin saamelainen pohja. Ja se tarkoittaa hiljasti virtavaa paikkaa. Niin mahdollisesti tämä Vitelekin voisi niin kuin rakenteellisesti kuulua tähän samaan ryhmään. Ja tässä mielessä se niin kuin olisi saamelainen nimi. Mutta kysymys on siinä, mikä on tämä saamelainen verbikanta. Niin tästä valitettavasti en osaa sanoa mitään, koska ei niin kuin näkyvissä tai nykysaamenkielistä ole löytynyt tällaista verbivartaloa. Mutta yritetään etsiä. Täällä kertoo myömmä voinut harvata Videlen nimen arvaitusta. Karjalan paikan nimestä toven maltau arvaituttua. Ga paikan nimisten pohjal voimo sanoa, ku Videlen ympäristössä on elänyt heivai Karjalastu, ga vepsälästy ta saamilastugi. Olga Videlen nimi hos kenen tahto annettu, Videli läisil se on kaikis omin, armahin ta chomin. Куда роду, куда сугу рубрику «Евигес лехтен мина лекио лех программа» как си вот тутага перин. Вувену, как си тугату колми тосту. Качуэлэ секер расту ли мелдумю, те хэ вой бити юсто, мизон туллу ома карьялайны сугу ними, либо ними. Сэмосту тие догай эолэ йогатойзен содавис, куэй виолэ кирьютэту карьялайзен сугу нимилюн сана книгу. Той намей яну пастунну от ними некат, конзу тахто лоэтэхсэн, Кунеи лоэту, габухтулов мейян программу. Тел кердуа кюзюмюксен тюэнде качую Суомес пяй кай пекшуев. Хэнэл химой тасты юсто, куй хэйян сувун ними, он сих лодух муттунух да вендунюх венял. Кай пекшуеван кюзюмюксех, васто филологиян тейон доктору, нимистен туткей Денис Кузьмин. Voisin aloittaa siitä, että sukunimi Pöksy tai Pöksyni on itäsuomalainen, eli savolaiskarjalainen sukunimi. Ja voisin heti mainita, että tämä sukunimi esiintyy muodossa Pöksyläinen Savon asiakirjassa 1500-luvun puolivälissä. Samalla muodossa Pekšujev se esiintyy Karjalassa, Kostomuksen kylässä. 1600-luvun toisella puoliskolla. Mun käsitykseni mukaan kaikki Pekšujevit ovat alun perin Kostomuksen kylästä. Sisällöltään tämä sukunimi on jonkin verran hämärtynyt, mutta on mahdollista kuitenkin esittää sille pari selitystä. Kuten tiedetään, karjalaiset sukunimet pääasiassa ovat kahta tyyppiä. Ja toisen ryhmän pohjana ovat esikristilliset ja kristilliset etunimet. Ja toisen ryhmän pohjana ovat liikanimet. Karjalan kielessä on esimerkiksi sana pöksy tai pöksyt merkityksessä housut. Ja voisin olettaa, että pöksyn sukunimen pohjana oli alun perin kaksiosainen likanimi, kuten esimerkiksi lökäpöksy tai pöksypersä. Jos se pitää paikkansa, niin sellaisen sukunimen olisi voinut saada ihminen, jolla oli pulla takamus, tai ihminen, joka käytti semmoisia isoja roikkuvia housuja. Sukunimi voi perustua yhtä hyvin myös etunimeen. Ja tiedetään, että karjalankielisessä etunimistössä on nimi Pekši, eli Piotr. Ja samalla muutamissa nimissä esiintyy etu- ja takavokaalien vaihtelua. Eli takavokaalien rinnalla nimissä esiintyy myös etuvokaaleja. No esimerkiksi Hyöppi, Huohpi,
Fofan, Hökkä, Hokka, Faka, Pössi eli Pessi, Pyotr. Minusta tuntuu, että Pöksyni sukunimen pohjana on juuri etunimi Pyotr, eli Pöksy. Voisin myös mainita, että karjalankielisissä nimissä hyvin usein esiintyy takavokaalin vaihtelua ja hyvin usein nimet ovat U sekä Y lopuisia. Ja esimerkiksi Ibu, Ivan, Hyry, Guri, Hermu, German, Hauru, Gavril ja varmasti tähän ryhmään kuuluu juuri etunimi Pöksy. Voisin myös mainita, että Tverin maalla on tallennettu epävirallinen sukunimi Pöksy, ja minusta tuntuu, että se kuuluu sama ryhmä. Lopuksi on mainittava, että kaikki pöksyset ovat virallisesti pöksyjä. Ja se johtuu siitä, että venäjän ja karjalan kielen äänisysteemit ovat hyvin erilaisia, ja tästä syystä venäjä soveltuu aika huonosti kuvastamaan karjalaisten nimien ja sukunimien ääneasua. Ja tästä syystä ön asemesta hyvin usein esiintyy je, ja yn asemesta usein esiintyy u. Ja siitä tulee sukunimi Pöksyjev. Karjalaisittain Pöksyni tai Pöksy. Työssä voitte työnde omat kysymykset ja suoja vastaukset niih tulieluis programmois. Kirjoitakko sähköpostokirjainen. Adressin näette ekranas. Teidän juuret teidän jäljet katsojien kilvu sajon äijä nuorempi lähten minä läkköilä programmoa itsenä. Ensimmäiset kysymykset me annoimme juuri 2 vuotta takaperin. Ligakuus vuonna 2013. Tänne se on keksitty pieni 150 kysymystä. Jälkimmäiseksi oras kun programmas annetut kysymykset minä heti muistoitan. Tässen jälleen sanon, ken voitte täällä kertoa teidän juuret teidän jäljet kilvas. Kysymystä oli 3. Mitä vuoroa da ylängyä Petroskoin linnas työtiijätte? Mitä Karjalasta sukunimiä voibi puoksumpaa vastata teidän rajonas? Mitä niemi nimistö paikkoa Karjalas työtiijätte? Kilvan voittajaksi rodih meidän alallinen katsoju Petroskoilainen Stanislav Gaiduk. Hei työnti perinpohjaiset oikeat vastaukset kaikkiin kysymyksiin. Станислав löydi Петроскойл 13 vuoran da ylängön nimiä, da tarkah kirjutti kuzne dolla, barani lob, chortov stul, da suuri vuora Solomannis, drevlyanka, kukovka, kurgan, suolužmegi, Vladimirka, senatorka, detskaya, zelenaya, da tsyganskaya. Toiseksi kysymykseen vastate Stanislav kirjutti, kun Petroskoi Karjalan pielinna nolles, kerää Karjalasta eri kohtispäin, pohjaises tai suvespäin. Sen tää sukunimiäkin on eri luodu, Kuikka, Arhipov, Abramov, Zaikov, Kuntazerov, Lesoni, Damuga Ielleh. Niemi da navalok nimistö paikkoa Karjalazon sadoi. Niidi on joga rajonas ei soluvitella kaikki, kirjutti Stanislav, da työnti sen tämän nimen esimerkiksi joga rajonas päi. Mainitsen täs vai erehet. Inju niemi da azan niemi Prežan rajonas, Luzingi niemi Muijärven rajonas, Leppä niemi Suojärven čupul, Kuusi niemi da Hirži niemi Kalevalan piiris. Станислав Гайдук суав лагьяксы харвинайзен книган Петроскойн линнан везистет, куда он лоитту Карьялан тедукескуксен похьязен вези проблемуен институтас.
Tämä instituutto on antanut knigan lahjaksi. Lahjan myö työnämme voittajalle, hyvittelemme häntä ja jatkamme jälleen. Ottakoon bumogupalainen ja kirjoitin ja varustukoon kirjoittamaan uusia kysymyksiä. Niitä on kolme. Mit olla videlen kylän omat ennevahnalliset rahvahan prozniakat? Da konzubo niidu piettih. Minde enimet karjalaset vaihtettih omat karjalaset sugunimet suomilazih, konzu muututtih elämäh karjalaspää suomeh 1900 vuosien alkupuolel. Mide suurdu jögie on Karjalan kansallisis parkois, sanokko niilön nimet karjalakse da venjakse. Sanon kysymykset vie kerran. Ku ehtisitte kirjuttua. Mit olla videlen kylän omat ennevahnalliset rahvahan prozniakat, da konzubo niidu piettih. Minde enimet karjalaset vaihtettih omat karjalaset sugunimet suomilazih, konzu muututti elämäh karjalaspäi suomeh 1900 vuosien alkupuolel. Mide suurdu jögie on Karjalan kansallisis parkois, sanokko niilön nimet karjalakse da venjakse. Vastavukset työntekijä kylmykuun 10. päivässä sähköpostoadressih, kudaman näette ekronas. Vastata voibi karjalakse, vepsekse, suomekse, libo venjakse. Voittajakse piezeuse, ken kirjuttaa oikeat täyvillisimmät vastavukset. Voittaja suo lahjaksi Karjalan järvet nimisen kirjan. Tämä julkavu on luettu Karjalan tiedokeskuksen pohjaisen vesiprobleemojen instituutas. Instituutto onkin antanut Karjalan järvet kirjan lahjaksi. Sama adressi voitte työntää omat kysymykset ja toivomukset. Kuollo on mitä kysyttäviä, libo sanottavua. Keil ei ole sähköpostua, gasit soitakkoa meille. Telefonat se jo ollaan ekronas. Meidän programman aiku on loppumas. Uusi lähtien minä läkköilä programmu roihes kuun peres tulien kuun jälkimmäisen neljämpien 26. päivän kylmikuudu. Kaikkea hyviä!